kokeilla miten ahkio kulkee. Lämpötila on semmonen mukava 18 ja kevyesti sattaa lunta. Aika hyvää telkkeliä testata miten onnistuu. Paino on semmonen vajaa 10 kiloa tuossa ahkiossa ja ahkion paino on 6,5 kiloa. Olisiko siinä semmonen 15 kiloa ehkä yhteensä paino. Eihän tuon paljon tulla perässä paino. Pikkusen rupesi tässä aamulla luntakin satamaan. Eilen oli aamulla 28 astetta pakkasta. Siitä se vaan lauttui 10 astetta tähän aamuun. Laitoin etupainoiseksi nyt tonne, kulkee mukavammin. Koko ajan tuo keula ilmassa. No ne, pelto on ylitetty. Joen rannassa nyt. Komeen näköisiä nämä kuuraset pajut tässä rannalla. Tosi mukavia. Selvitty taas pois. Taas kokeillaan vähän miten metässä kulkee ahki. Tässä oli muutamia aika isoja ojia, niin niissä se kyllä haukkas aika hyvin lunta tuohon päälle, mutta tasaisella kyllä tulee aika mukavasti. 10 senttiä korkeampi etureuna, niin varmaan menisi nuo ojatkin aika mukavasti yli. Eipä siinä. Sitten joku 3 kilometriä tultu. Pikkuhiljaa kaaratettu kotiin kohti.